No niin, hei vaan. Se on Ville täällä. Tämmönen peli kuin Brawl Out. Ja siitä demo-versio, niin lähettäis kokeilemaan minkälainen peli se tämä on. Okei. Tuolla on single player. Profiili. Coach play. Täällä on Coach Playsta Free for All. Pitääks täällä joku, ai niin joo, valita joku. Muutama hahmo, täällä on mistä pystyy valitsemaan. Tuo on lukossa. Ton saa. Drifter voi olla ihan hyvä. Skins. On tuo epäon, tai tuo vaan se on hyvä. Okei. Okay. Olisiko se jotenkin eteenpäinkin vielä? Add another player to fight. Pitääkö tänne ottaa toinen mukaan? En mä... Ei kun niin. Ai mä valitsen nää kaikki. Otetaan nyt kaikki sinne kuitenkin mukaan. Saako tuo apina? Ei saa. Tää on toinen tommonen lintu sinne. No. No niin. Stage. Mä en tiedä, lähetän tuolla ekaan. Tekee millekin. Et tee mitään. Tolla se huito. Tolla hyppää. Okei. Oho. Missä mä oon? Mä oon tuolla alalla. Hukkua nyt missä itse edes on. No, nyt se heitti mut tonne. Nolla, nolla. Nyllä. Se on tuolta... No! Missä mä nyt menen? Joku mä niinku hävisin. Mä varmaan jo hävisin. No niinhän siinä kävi.
Free for All oli semmoinen, joka sitä muuta pelimoodia seuraavaksi. Jos nyt lataa sitä peliä. Pääsikö täältä kasvattaa? Pääsikö pois? No. Taas lataus. No niin. Coach Place oli jotain mun Teams. Team up party mode. Hyvä sama. Sille luukuttuna taas lähtee, no joo, sinne arvataan jo tässä tuo toinen kenttä tosissaan. Enpäs tiedä nyt taas mitä tässä tapahtuu, mutta katsotaan. Papaa sinne meni. Se ei saanut kaukkia. Mä yritin kerätä sitä, mutta se ei saanut kaukkia. Se meni se mun toinen tiimiläinen. Mä oon yksin nyt näitä vastaan. Joo, aika nihkeästi pärjää tossa kylässä. Joo, tää nyt on tämmöstä räiskimistä. Tää oli vähän samanlainen peli kuin se toinen, mitä mä pelasin. Joku Brawl oli sekin. Nyt mä en muista kyllä tämänkään pelin nimeä, mutta se mitään väliä Brawl jotain. Nää on tämmösiä Brawl-pelejä. Mitä nää nyt on? Späkkiä taas noin. Sitten mennään vielä mennä single player, kokeillaan sitä. Trials. Defeat bosses, win bonus. Do you want to go through? En mä mitään tutorial. Skipataan tutorial. Tää on hyvä hahmo, otetaan palata. Kokeillaan jotain muuta. Kokeillaan totta. Team Battle. Käveli alas.
tuo player 1, siinä ei nyt lukenutkaan sitä pannimaa 2. No niin, se meni. Se menikin jo. Stage 1. Tulee tämmönen apina vastaan. One on one. No, tossa sitä potkiasta nyt pihalle, no. Noin, level 2. No niin, sit 2 vastaan 2. Ja tuosta tuo unikorni tuolla sit seuraavassa selviää kohta. Mä nyt menny heti. Meninkö ne meni? Ei, sieltä tulee. Aa. No. En hävinnytkään vielä, mutta mä jo häviin. Nyt se meni. Päässyt enää ylös. Nyt tulee se unikorni. Master Pineta and collect 12 candies. Pinatas. Pinata Smasher. Hän ei osu. Aa. Noho. Et sä ei tekee mitään. Aika vaikee. Ensimmäinen vasta. Toinen. Missä niitä on lisää? Tuossa niitä kerätään niitä kändiä. Oh, no. Ei niitä on niitä pinoa. Oho.
Eikö niitä tullut lisää niitä pinaa? Ilmeisesti ei. En mä saanut kuin 6. No, hyppää nyt pois sieltä. No, niitä ei ollut enempää sit mitä pinaatoja tässä. No ei se nyt vaan. Feilit, no niin. Ei voinut saada 12. Mutta olisiko siinä joku kikka ollut, että niistä olisi 2 olisi saanut tarpeeksi niitä. En tiedä sitten. No niin, nyt on 1-2. Mitähän nyt käy? No. No. Kyllähän tuo on tuo... Ei, mutta mä tehtiin joku torjunta tai joku. No niin. Se jäi sinne. Kunhan tuolla tuo punasilmäinen tuolla tuon laatikon jälkeen on kanssa eka bossi. Pelataanko vaikka sinne asti? Please battle. Tähän se tarkoittaa. Ei kun niin, sit tulee toinen. No nyt meni se jo tuo eka, mutta tulee, että aika meni loppu, niin tuli toinen. Apuks tähän. Jäi sinne. Taas joku cake slicer, taas jotain kändien keräämiset. Okei. Crush the cakes before they hit the ground. Don't touch the bombs. Okei. Ah. Noh, osui sit just pommi.
No, tuossa pitäis saada. No. Nää on niin vaikeita nää. Niin sanot. Bonus stage. En mä saa tässäkään mitään kerää. Tulee taas kakku. Joo, tulen tässä vaan. Mä kerään kaikki, mitkä tulee tähän. Mä en edes kerää näköjään niitä. No. Freeze. Failed. Vielä vähän matkaa. Tätä ei se kauhean pitkällä enää pelaa. Nyt vielä vähän aikaa. Äsken olisi löytynyt sinisilmäiseen, punasilmäiseen asti, mutta saa nähdä mennäkö sinne asti. No, mitä se jäädi? Aika vaikea, kun näitä nyt kaksi yhtä aikaa tässä vastassa. Tai sitten kun tulee eka tappio, niin sit mä lopetan. Se eka tappio voi tulla tässä. Päästin sieltä vielä. Toinen jäi. Pysy vaan siellä. Ei se pysy. No, nyt mä jäin tommosen johonkin. Se jäis. No no. No joo, kyllä sinne päin tulee kolme mua vasta. Jackpot. Siinä taitaa tarkoittaa, että sinne ei ole yhtä aikaa, että ne vaihtaa välillä. Vaihtaa välillä, mutta kuitenkin, että on kolme vastusta, jotka pitää saada hengiltä kuitenkin. No, tästä ei nyt tuu mitään. No niin, nyt rupes osumaan. No. Hai. No. Se ei nyt lennähä silleen, niin riittää, se tipahti omia aivojaan. Se auttoi tietysti vähän. Miten se tekee se nyt sitä semmoista oikein sitä tehokasta potkua? Nyt se lentää. Oho. No.
sinne jäi. Sitten laatikko. Laatikko ja tota, sitten tuo punasilmäinen. Tutkin laatikoita. Okei. Susi. Hommia vaan kaikissa. Siellä on kolikko. Sitten tää kerää tässä noin. Tossakin on kolikko. On. Siellä on pommi. Siellä on pommi. Saatua se kolikko se. Yksi vielä. Ei, ei kerkee. Se on tuolla se yksi. Ei kerkee. Se jäi yhtä kolikkoa vajaaksi, että olisi onnistunut se. No niin, boss battle vielä tähän videoon. Ja tämä on sitten tässä tätä hienoa. Hienoa peliä. Boss Battle. Ah, sä oot tommonen kyrillä. Noni. Oho, hän sen maha mitään. No sehän äkkiä, mutta... Sehän äkkiä, mutta sieltä deilas. Vai se alkaa alusta? Näin mä tätä enää uudestaan. Ei kun niin, se on vaan tuonne trialli, että kuinka pitkälle pääsee. Niin joo, aivan joo. Mutta tää oli tässä, en mä tätä nyt jatka enempää, tää oli tässä ja... No palataan nyt tää yksi matsi, kun tää nyt alakas. Noni. Se tästä pelistä Brawl, mikä olikaan nyt enää pelin nimeä missään, en voi sanoa mikä peli tää oli, mutta tota, tää oli tässä ja kiitos katselusta ja palataan asiaan taas pelien parissa. Hei vaan!